Käsittelyssä Perceptor PTXL, kauan odotettu innovatiivinen, älykäs ja nopea tapa tulostaa sekä tarkastaa tarrat ja täyttää edellytetyt vaatimukset. Tulosta, tarkasta, vahvista, todenna ja noudata. Perceptor PTXL hallitsee tulostusprosessia varmistaakseen, että tarrat ovat yhteensopivia, virheettömiä ja tasalaatuisia. Perceptor PTXL vie tulostuksen uudelle tasolle. Perceptor PTXL ohjaa tulostusprosessia. Yliviivaa epäonnistumiset ja päällekkäiset tarrat. Hyödyntää pilvipalvelinyhteyksiä. Tarjoaa rajoittamattoman järjestelmäyhteyden ja integroituu kolmansien osapuolten sarjaliikennejärjestelmiin. Globaali ratkaisu. Korjaa kaikki tarratulostusongelmat ja varmistaa noudattamisen. Ota Perceptor PTXL käyttöön nopeasti ja hyödynnä 10 miljoonaa sarjanumeroa sekä 0 kopiota. Perceptor PTXL:n ansiosta tämä on nyt mahdollista. Varaa esittely tänään.